Terve ja tervetuloa biokemian kurssille tänne Itä-Suomen yliopistoon. Tällä lyhyellä kurssilla me lähdetään miettimään sitä, että millaisia meidän biomolekyylit on, mitä ihmettä ne tekee meidän elimistössä ja miten ne mahdollistaa meidän elimistössä sellaisia reaktioita, jotka normaali kemisti joutuisi käyttämään niin kuin hirveän kovan lämmön ja niin edelleen, jotta se saisi sen reaktion etenemään. Jotta me voidaan miettiä sitä, että minkälainen vaikka proteiinin rakenne on, niin proteiini koostuu atomeista ja meidän pitää ensinnäkin jonkunnäköinen käsitys olla siitä, että mikä on atomi. Atomissa voidaan kuvitella tällaisena pallona ja sen pallon keskellä on ydin. Ytimessä meillä on neutroneita ja protoneita. Neutronit, niillä ei ole varausta, protoneilla on plusvaraus, jolloin mitä enemmän siellä on niitä protoneita, niin sitä positiivisemmin varautunut se ydin on. No, plussa tykkää miinuksesta, ne haluaa jotain negatiivista ympärilleen, jolloin sinne tulee elektroneja. Elektronit viuhuu siinä ympärillä, mutta elektroneilla, kun niillä on negatiivinen varaus, ne ei tykkää toisistaan. Jolloin sinne lähelle mahtuu vaan pieni määrä elektroneja, jolloin muiden pitää olla kauempana. Ja sen takia ne muodostaa semmoisia elektronikuoria, joissa voi olla eri määrä elektroneja. Normaalisti atomeissa on protoneita ja elektroneja sama määrä. Joskus niitä elektroneja annetaan pois tai otetaan lisää ja silloin niistä tulee ioneja niistä atomeista. No, näitä protoneita ja elektroneja, samoin kuin neutroneita, voi olla eri määriä. Ja jos niitä protoneita tulee enemmän, silloin niitä elektroneja tulee enemmän, silloin me tehdään erilaisia alkuaineita. Natriumia, kaliumia, kloridia, hiiltä, happea ja niin edelleen. Ja nämä on järjestetty semmoiseen jaksolliseen järjestelmään sen mukaan, että ne on jokainen rivi on se yksi elektronikuori. Vasemmassa laidassa on sellaisia, joilla on vain yksi elektroni. Oikeassa laidassa on ne, kenellä se kuori on täynnä. Ja jännä juttu on se, että ollaan missä tahansa siinä, niin ne pyrkii sen uloimman kuoren, että se olisi täynnä. Ne, joilla on yksi, vaikka natrium, no se pääsee sillä, että se antaa sen yhden pois, jolloin siitä tulee natriumioni, ja sillä on se edellinen kuori täynnä. Toisessa päässä meillä on siellä kloridi, tai kloori, joka mielellään ottaa sen yhden lisää, ja siitä tulee kloridi-ioni. Ja jälleen se on täystyysimäinen. Sitten meillä on kaikkia muita, vaikkapa tämä happi. Hapella on tällä uloimmalla kuorellaan 6 elektronia, jolloin se mielellään ottaisi 2 lisää. No miten se voi ottaa 2 lisää on, että siihen tulee vetyä. Koska vedyllä on 1 elektroni, voila, nyt se happi sai jo toisen niistä, ja sitten laitan sinne toinen vety, sekin jakaa sinne 1 elektronin, jolloin meillä on H2O. Meillä on siinä vesimolekyyli. Vesimolekyyli on siitä hauska, että kun se happi on siellä jaksollisessa järjestelmässä kovasti siellä oikealla, niin se tykkää niistä elektroneista tosi paljon. Ja se imasee enemmän näitä sidoselektroneja itselleen. Ja kun tämä molekyyli ei ole suora pötkö, vaan se on tämmöinen mikkihiiren näköinen, niin silloin tämä toinen pää, tässä on miinusvaraus, osittainen. Se on melkein kokonaan varastanut ne kaikki elektronit. Ja näillä sitten on osittainen positiivinen varaus. Ja silloin nämä vesimolekyylit tykkää toisistaan. Ne tekee semmoisia vetysidoksia, ne vähän jakaa näitä protoneita toistensa kanssa tai vetyjä toistensa kanssa. Ja silloin vaikka vedestä me voidaan saada pisara, koska se pysyy kasassa, ne tykkää toisistaan. Sen sijaan jostain muusta aineesta me laitetaan sitä pieni määrä, niin se levähtää vaikka pöydälle. No, toinen puoli, mikä vedessä on hauska, on se, että me ollaan totuttu, että okei, H2O. Mutta joissain tapauksissa tämä voi antaa 1 protonin pois, tulee OH-, tai ottaa 1 protonin lisää, tulee H3O+.
Tähän juttuun liittyy kokonaan se, että meiltä tulee erilaisia happamuuksia ja emäksisyyksiä. No mitä muuta happi voi tehdä kuin vettä? Tietenkin se voi liittyä toiseen happimolekyyliin. Nyt se ei jaakaan tekään elektroniparia niin kuin, toisen kahden eri atomin kanssa, vaan siellä on 2 sidoselektroniparia, toinen jakanut 2 ja toinen jakanut 2, jolloin molemmat saa sen 8 täyteen. Me ollaan opittu varmaan se, että happimolekyyli on aika reaktiivinen. Kun me hengitetään, niin tämä kulkee meidän soluihin. Tällä on voimakas halu ottaa elektroneja, koska se on siellä jaksollisessa järjestelmässä siellä toisessa laidassa melkeinpä. Ja meidän hengitysketjussa me annetaan tälle elektroneja. Ja se hajottaa tämän happimolekyylin. Jos me rikotaan happimolekyyli, missä on siis 2 happia, me saadaan hyvin reaktiivinen aine. Puhutaan tämmöisistä happiradikaaleista. Mutta onneksi meillä on siellä protoneita. Me saadaan jälleen tehtyä. Se ottaa elektronin vastaan, se ottaa pari protonia vastaan, me saadaan tehtyä vettä. Se vesi me sitten eritetään tavalla tai toisella. Se menee kasveihin. Kasvit ottaa tästä taas sen elektronin, kun ne yhteyttää. Tällä hetkellä nyt vähän huonommin kuin aurinko on pilvessä, mutta joka tapauksessa. Ja silloin, mitä ne muodostaa, ne kasvit, ne muodostaa jälleen happea. Okei, happi ja vety yhdessä voi tehdä erilaisia asioita. Mutta toinen, mitä atomi, mihin happi voi yhdistyä, on hiili. Meillä voi olla erilaisia hiiliketjuja. Hiilet voi tykätä toisistaan niin paljon, että ne tekeekin pitkiä ketjuja. Ja niissä voi olla sitten päässä vaikka tuo happi. Ja jos sillä hapella on siellä vety kumppanina, me saadaan se OH-ryhmä. Hydroksyyliryhmä, alkoholiryhmä. Ja tämä vety voidaan joskus antaa pois, tai se voi tykätä vesimolekyyleistä ja niin edelleen. Jolloin me saadaan hiiliketju vaikka liukenemaan veteen. Toinen molekyyli, mitä tämmöinen hiili ja happi ja vety voi tehdä, on, että me laitetaan siihen toinen happi siihen samaan hiileen. Ja tällöin meillä voi olla siinä OH-ryhmä ja sitten toinen happi, joka on kaksoissidoksella siinä kiinni. Ja volaa, tämähän onkin karboksylihappo. Tämä puhutaan rakenteena tuttu varmaan KOH. Ja tämä mielellään antaa jopa tämän yhden protonin pois, jolloin tälle tulee miinusvaraus. Tämä protoni annetaan vedelle, jolloin sitten tulee H3O+, ja se vaikuttaa sitten pH. Mutta toinen, mikä tässä on tärkeä, on täällä, tässä on miinusvaraus, niin sehän tykkää hirveästi, jos jossain on plusvaraus. Me saadaan siis sähköisiä vuorovaikutuksia. No, meillä voi olla joskus niin, että ei pelkästään ole hiili, jossa on 2 happea. Tai niin edelleen voi olla hiiltä, jossa on happea, ja sitten siellä voi olla jotain muuta. Ja sitten siellä voi olla vielä jotain muuta. Hiili on semmoinen hassu kaveri, että se on siellä jaksollisessa järjestelmässä semmoisessa kohtaa, että silloin uloimmalla kuorellaan 4 elektronia. Eli se kaipaa 4 lisää. Ne se saa sillä, että sillä on 4 kaveria. Ja jos sillä on 4 kaveria, niin me huomataan, että koska nämä sidokset pyrkii olemaan mahdollisimman kaukana toisistaan, niin tästä tulee väistämättä kolmiulotteinen. Ja silloin me voidaankin rakentaa jonkunnäköinen kone, jos meillä on hiiliketjua, jossa saadaan se rakenne pysymään tietyn mallisena, ja sitten se voi rouskuttaa jotain.
Voila. Millä se saa sen 4 sidosta, on se tietenkin, että jos se tekee 4 eri atomin kanssa. Sitten tietenkin, jos se jakaa sen 2 elektronia sen yhden kanssa, jolloin me saadaan 2 elektroniparia sinne, vaikka hapen ja hiilen välille, me saadaan silloin siitä tehtyä aldehydi tai ketoni. Ja silloin sille riittääkin sille hiilelle, että silloin 3. Sitten joissain tapauksissa se voi tehdä kolmoissidoksen, eli se jakaakin 3 elektronia yhden atomin kanssa. Silloin siitä hiilestä lähteekin vain 2 viivaa. No, yksi hiilimolekyyli, mitä me ei vielä ole käyty läpi, on tietenkin se, että meillä on siitä hiilestä, laitetaan siihen 2 happea. Happi liittyy toisenkin happeen kaksoissidoksella, niin se voi liittyä kaksoissidoksella ja kaksoissidoksella, jolloin hiilestä lähtee 4 sidosta, hiili on tyytyväinen, happi on tyytyväinen. Ja tämä on hyvin stabiili molekyyli, hiilidioksidi. Minä hengitän sitä koko ajan. Ja sitten tämä kasvi tässä vieressä, se ottaa sen hiilidioksidin ja rupeaa rakentaa siitä hiiliketjua. Se tekee siitä sokereita, jotka sitten minä voin syödä, paitsi en tietenkään noita syö, kun ne on kieloja. Eli me voidaan rakentaa erilaisia molekyylejä sillä, että meillä on hiilidioksidia siitä voidaan yhdistää erilaisiin hiilipätkiin. Ja sitten meillä on happi ja vesi, ne pyörii siellä omaa rundia. No näiden lisäksi meillä voi olla hiilessä, ei olekaan happea, vaan on typpeä. Typpi sijaitsee jaksollisessa järjestelmässä hiilen ja hapen välissä. Ja silloin se tarkoittaa sitä, jos happi tekee 2 sidosta, hiili tekee 4, no siinä välissä varmaan tehdään 3. Jolloin siitä typestä lähtee 3 kaveria. Jos ei muuta, niin laitetaan hiileen typpi, jossa on 2 vetyä. Eli meillä on NH2, meillä on amiini kyseessä. Tai voidaan korvata se yksi vety toisella hiilellä, jolloin meillä onkin semmoinen sekundaarinen amiini. Nämä voi jopa yhtyä, me voidaan tehdä semmoinen rengasrakenne, jossa on typpi. Ja idea tässä on, hauska puoli tässä typessä on se, että siinä missä nämä hapenmolekyylit, ennen kaikkea siis karboksylihappo, antaa mielellään protonin pois ja on happo, niin tämä voi ottaakin protonin lisää. Me voidaan saada tähän hiiliketjuun NH3-ryhmä. Ja sillä onkin positiivinen varaus. Eli semmoiset, mitkä ottaa sen protonin itseensä, niin kuin nämä amiinit, ne toimiikin emäksinä. Ja silloin, jos meillä on jossain kohtaa semmoinen typpiryhmä, joka on positiivisesti varautunut, ja sen lähellä on karboksylihappo, joka on antanut sinne protonin, meillä on miinusvaraus ja plusvaraus, ja näähän nyt tietenkin tykkää toisistaan. Ja silloin nämä tunnistaa toisensa jopa hyvin pitkän matkan päästä.